Tahdomme aloittaa saarna tilaisuuden yhteisellä laululla 47. 47. Jumalan kunniaksi. Tahdomme polvistua Herran kasvien eteen pyydä vanjaveljiä johtamaan alkuun kohtaan.
Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän joka päiväinen leipämme ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisimme. Älkää tätä meitä kiusakseen, vaan pestä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Amen. Otamme tähän alkuun erityisen lauluesityksen lapsilta. Millä minä pääsen taivaaseen, yhdenlaiseen asti kaupien. On tullakko ajanlaisuun ratilmaten, millä minä pääsen taivaaseen. En ole tässä me vartimaan, aivanko se mieli rannoon. Tässä tuli tienten suusta niin kuin tienois evankeliumi. Nyt annan puheenvuoron veli Vladimirille, ole hyvä. Sista mukaan call now everything that this help will translate for you. Niin silti minua pitää paljolla kielellä puhua ainakin, koska se kääntäjä ei osaa suomea, hän voi venäjältä voi kääntää. Mutta minä olen kaikki tekstit on käännetty valmiiksi, vaan mitä ylimääräistä lisäksi, mitä sanoo, sitten mitä kääntää. Я перевод сделал на русском, библейские стихи, все, и на английском тоже.
Только дополнительно, что я скажу, это надо перевести. Toivoni rukoukseni on, että Herra siunaisi meille sanansa tänä sapattina. Моё желание, моя молитва, что Бог благословил для нас своё слово сегодня. Meillä on tilaisuus tutkia hyvin mielenkiintoinen aihe tänään. У нас возможность исследовать очень важную тему сегодня. Jumala ilmoittaa meille sanansa kautta edellytyksen ikuisen pelastuksen saavuttamiselle. Yksi ensimmäisestä askelista on kaste. Tässä aiheessa tarkastelemme, mitä kolme kastetta jokaisen ihmisen, joka haluaa päästä ikuiseen Jumalan valtakuntaan, tulee hyväksyä tai ottaa sen. Aiheemme on kolme kastetta kristityn elämässä. Наша тема будет три крещения в жизни христианина. Johannes Kastaja sanoi, minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta se, joka minun jäljessäni tulee, on minua väkevämpi, jonka kenkiäkään minä en ole kelvollinen kantamaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Matteuksen 3:11. Eli Johannes Kastaja sanoi nämä tärkeät sanat. Minä kastan teidät vedellä parannukseksi, parannukseen, mutta se, joka minun jäljessäni tulee, eli hän tarkoittaa Jeesusta Kristusta, hän kastaa teitä pyhällä, hengellä ja tulella. Здесь Иоанн Креститель говорил, что он совершает крещение водой, но кто идет после него, это означает Иисус Христос, он крестит, значит, через Святого Духа и огнем. Ymmärrämme, että nämä kolme kastetta ovat kaste vedessä Jeesuksen esimerkin mukaan. Ja Pyhän Hengen kaste, kuten apostolit saivat sen, juuri meidän läksyssä oli tästä aiheesta. Ja kolmas kaste tulella, samalla tavalla kuin Kristus sai tulen kaste ja kaikki uskolliset Jumalan lapset, jotka kerran pääsevät taivaaseen, he ovat saaneet tulen kaste myös. Ja meidänkin pitää saada nämä kolme kastetta. Ja viimeinen on kaste tulella. Мы также должны принять эти крещения водою через Святого Духа и крещение огнем. Йоханнес саной мина кастан тейда верела парануксен. Йос ей оле парануста касте мутен он айван тюхия, турха. Иоанн Креститель сказал, что он крещает водою для обновления, для покаяния. Значит, если покаяния нету, тогда крещение напрасно.
Mitä tärkeä totuus etsitään apostoli Paavalin kautta, siis esitetään? Me luemme roomalaisten kirjasta luvusta 6, ensimmäisestä 4. Mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se, me jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristuksen, Jeesuksen, olemme hänen kuolemassa kastetut, niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasten kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuoleista Isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Siis fyysisesti, ennen kuin ihminen on kuollut, häntä ei voida haudata. Eikö niin? Ei haudata eläviä ihmisiä. Ja se on aivan samalla tavalla hengellisessä mielessä. Ja mitä se tarkoittaa, jos hengellisessä mielessä ihminen on vielä elävänä ja hänet kastetaan? Se tarkoittaa, että hän on vielä synnissä. Ja jos hän ei ole todella kääntynyt, se aiheuttaa ongelmia sekä omalle itselleen ja myös toiselle, jotka ovat hänen ympärillään. Физически, значит, если человек не умер, похороны нельзя делать, не можно его похоронить живым. И точно так в духовном смысле тоже. Если человек не умер, а принимает крещение, потому что крещение – символ похоронения ветхого человека, оттуда поднимается новый человек. Profeetian henki ilmoittaa meille, että saatana pyrkii tuoda seurakuntaan kääntymättömiä sieluja. Varmasti olette lukeneet sen. Ja nämä ovat juuri sellaisia, jotka ottivat kasteen, mutta he eivät ole todella kuolleita synnille. Ja sellainen kaste sitten, se ei ole oikein. Sen takia kaste on vertauskuva siitä kuolemasta, että vanha ihminen kuolee ja siellä vedestä nousi sitten uusi ihminen. Крещение означает именно похорон старого человека и воскрешение нового духовного человека. Jeesus sanoi Matteuksen 28, luemme luvussa 28 ja jakeista 19 ja 20. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssani joka päivä maailman loppuun asti.
Täällä Jeesus sanoi opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt heidän pitää. Mitä tämä tarkoittaa? Otta Jumalan sana käytäntöön, tulee elää sopusoinnussa pyhän Raamatun kanssa, noudattaa kaikkea, mitä Herra Jeesus on käskenyt. Здесь эти стихи, которые прочитали сейчас, Иисус говорит, что надо учить их соблюдать все, что Он заповедовал. Ученики должны были учить другие люди все, что Господь Иисус заповедовал им. И что это означает? Означает, что человек живет в гармонии с Священным Писанием, с Библией. Jos meidän on kastettu verellä, mutta emme ole saaneet pyhän hengen ja tulen kastetta, emme ole valmiita iankaikkisen elämään. Eli vain yksi osa kasteista ei riitä vielä. Meidän pitää saada kaste myös pyhällä hengellä ja tulella. Если мы получили крещение водою, но не получили крещение Святого Духа и огнем, мы еще не готовы для Небесного Царства. Mitä hengen kaste sisältää? Me luemme apostolien teoista luvusta 2, jakeista 3 ja 4. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakantuvat ja asettuivat heidän itse kukin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielellä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Niin. Tämä oli tänään läksyissä myös, että apostolit alkoivat puhumaan eri kielellä. Minkä erityisen ihmeen koemme, kun saamme pyhän hengen kasteen? Tämä kysymys kuuluu nyt meille. Eli mikä ihme tapahtuu meidän elämässämme, kun me saamme pyhän hengen kasteen? И для нас, когда мы получим крещение Святого Духа, какое чудо происходит в нашей жизни. Puhumme uutta kieltä, jota kaikki ihmiset ymmärtävät, niin kuin apostolit puhuivat muita kieliä ja toiset kansat ymmärsivät. Mikä tämä kielen nimi on? Ehkä sanotte Esperanto. Ei, ette arvaneet oikein. Tämä on Jumalan rakkauden kieli. Haluatteko puhua tätä kieltä? Minä haluan. Ja rukoiltamme sitten hartasti pyhän hengen kasten puolesta. Ja kui новый язык мы начнем говорить, когда получим Святой Дух. Может быть, вы скажете «эсперанто», но это не то. Мы заговорим новый язык, который понятный для всех народов, независимо от того, какой язык они говорят. И этот язык называется язык Божьей любви. И язык любви понимает каждый человек. Пыленген касте сами секси варита перус вамистелуя. Я мелуя минут
Johanneksen evankeliumista luvusta 17 ja jae 17. Pyhittä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Чтобы получили крещение Святого Духа, нужно приготовление. И Иоанн 17, глава 17 стих. Освети их истина Твою, Слово Твое есть истина. Пыту селяма. Тема sisältää hyvin paljon, eli kasteen jälkeen alkaa pyhityksen ja todistuksessa mainitaan, että se on meidän koko elämän aikainen työ, mitä me teemme yhdessä Jumalan kanssa. Ja Jeesus sen takia rukoili, pyhittää heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Ja me pyritymme totuudessa, jos me elämme sitten totuuden mukaan. Muuten totuus ei voi pyhittää meitä. Ja Слово осветит нас только тогда, когда мы живем в гармонии с Священным Писанием. Mitkä ovat Pyhän Hengen kasteen seuraukset? Luemme vielä ensimmäinen korintalaisten 12 ja jae 13. Sillä me olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiksi. Olimmepa juutalaisia tai kreikalaisia, orjia tai vapaita. Ja kaikki olemme saaneet juoda samaa henkeä. Eli yksimielisyys. Me läksyissä puhuimme, että apostolit saavuttivat yksimielisyys ja sen yhteydessä sitten saivat Pyhän Hengen. Luemme apostolien teoista luvusta 13 ja 24. Ja heidän toimittaessaan palvelusta Herralle ja vastotessaan Pyhä Henki sanoi, erottakaa minulle Barnabas ja Saulus siihen työhön, johon minä olen heidät kutsunut. Silloin he vastosivat ja rukoilivat ja panivat kätensä heidän päällensä ja laskivat heidät menemään. Niin he Pyhän Hengen lähettäminä menivät Seleukia ja purehtivat sieltä Kypron. Niin, kuinka tapahtui? Pyhä Henki johti heitä erikoisella tavalla ja Pyhä Henki puhui heille ja sanoi, erottakaa minulle Paavali ja Silas ja Barnabas. Tässä sanotaan Saulus ja Barnabas, no se on Paavali. Ja he siunasivat heitä ja he lähtivät sitten lähetyskentälle tekemään lähetystyötä. А здесь мы видим, как Святой Дух, после того, как получили Святого Духа, Святой Дух им говорил, что они должны были сделать. Они благословили Савл и Силас и отпустили их. Они пошли совершать миссионерскую работу. Luemme vielä apostolien teoista luvusta 16 ja jakeista 5 jakeeseen 10. Niin seurakunnat vahvistuivat uskossa ja saivat päivä päivältä yhä enemmän jäseniä ja he kulkivat
Frygian ja Galatian maan kautta, sillä pyhä henki esti heitä julistamasta sanaa Aasiassa ja tultuaan Mysian kohdalle he yrittivät lähteä Bytiniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut heidän sitä tehdä. Niin he vaelsivat ohi Mysian ja menivät Troaseen. Ja Paavali näki yöllä näyn. Makedonialainen mies seisoi ja pyysi häntä sanoen, tule yli Makedoniaan ja auta meitä. Ja kun hän oli nähnyt sen näyn, niin me kohta tahdoimme päästä lähtemään Makedoniaan, sillä me käsittimme, että Jumala oli kutsunut meitä ylistämään heille evankeliumia. Jälleen nähdään tässä, kuinka heillä oli aikomus mennä Aasiaan, mutta pyhä henki esti heitä. Varmasti sen takia, koska ei ollut vielä aika tullut mennä sinne ja sitä paitsi Makedoniassa on ollut tarve mennä ensiksi sinne. Ja sen johdosta Jumala näytti sitten näy Paavalille yöllä. Hän näki makedonialainen mies, joka sanoi, tule ja auttaa meitä. Apostolit ymmärsivät, että heidän pitää mennä sinne. Ja näin he lähtivät. Makedonia on osa Bulgariasta. Että Paavali tuli ihan Bulgarian maan asti lähetysmatkoilla. Здесь мы видим, как, значит, Павел и Сила, они намеревались ехать в Азии, благовествовать там. Но Святой Дух не разрешил им. И почему? Потому что время еще не было проповедовать там, а надо было ехать в Македонии проповедовать. И в связи с этого Бог дал видение Павла, он увидел сон, муж, который просил прийти и идите и помогите нам. Так они поняли. Aiemmissa aiheissa tarkastelemme, kuinka Herra kokoaa vilpittömiä sieluja eri seurakunnissa ja ryhmissä jäänyt seurakuntaan. Tämä tapahtui ehtosateen aikana. Раньше мы рассматривали, как Бог соберет свои верные дети от разных церквей в своей церкви остатка, и это получится с помощью Святого Духа во время позднего дождя. Касте тулелла. Мита таркоита сара тулен касте. Мы луем минут Лукан Евангелиумиста. Luvusta 12 jakeista 49 jakeeseen 53. Tulta minä olen tullut heitämään maan päälle, ja kuinka minä tahtoisinkaan, että se jo olisi sytyttänyt. Mutta minä olen kastella kastettava, ja kuinka minä olenkaan arvistettu, kunnes se on täytetty. Luuletteko, että minä olen tullut tuomaan maan päälle rauhaa? Ei, sanon minä teille, vaan eripuraisuutta. Sillä tästä edes riitautuu viisi samassa talossa keskenään. Kolme joutuu riitaan
kattaa vastaan ja kaksi kolmea vastaan. Isä poikansa vastaan ja poika isänsä vastaan. Äiti tyttärensä vastaan ja tytär äitinsä vastaan. Anoppi miniänsä vastaan ja miniä anoppinsa vastaan. Mielenkiintoista. Että Jeesus sanoo tästä, tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Ja eripuraisuutta tulee. Miksi? Koska yhdessäkin perheessä voi olla, äiti on uskossa, isä ei ole uskossa. Lapset on uskossa, vanhemmat eivät ole. Ja eri jäseniä on erilaisia. Ja on suuri siunaus, jos koko perhe on uskossa. Silloin on, ei ole niitä ongelmia, mutta jos on samassa perheessä sitten toinen on uskovainen ja toinen ei, tule riittää. Здесь видим, Иисус предсказал, что будет борьба и может быть в одной и той же семье, если муж примерно принял истину, а жена не приняла или наоборот, если дети приняли, родители не приняли. Есть противоречия тогда, потому что одни хотят одно, другие хотят другое. И это есть и начало огненное крещение. Что означает огненное крещение? Наша борьба против тех, которые против истин. Духовная борьба имеется в виду. Tässä näemme se henkilöinen taistelu, joka alkaa sitten meidän uskon elämässämme. Meidän pitää vastustaa niitä, jotka ovat totuutta vastaan. Tuli kaste sisältä henkilöisesti henkilöisen taistelumme vastoinkäymisissä. Muinainen Israel joutui myös saamaan tulikasteen matkalla Kanaanin maahan. Значит, эта духовная борьба представляет наше крещение огнем. В Ветхом Завете народ израильский тоже получил это крещение огнем. Когда они вышли из египетской страны, фараон гнал их и хотел возвращать их обратно. Но Бог открыл для них дорогу через Красное море. Бог спас их, но они переживали из-за этого сильно. И это как раз для них одна часть является это огненное крещение, которое они получили. Niin kuin Israelin kanssa oli lähdössä pois Egyptistä, he lähtivät ja sitten farao lähti seuraamaan heitä ja halusi kääntää heitä takaisin. Ja punaisen meren rannalla he olivat ihan härässä ja luulivat, että he kuolevat siellä. Ja Jumala avasi sitten tien meren läpi heille. Tämä oli osa heidän tulisesta kasteista, mitä heidän piti saada. Ja me kun lähestymme taivaalliseen kanaaseen, myös joudumme saada tulisen kasteen. Ja tämä aihe lopussa mainitaan sitä. И мы, когда приближаемся к небесному Ханана, тоже должны получить крещение огнем. Читаем, мы воимме нот 1 коринтолайстен 10:1-2. Сила, мина ен тагро, велиет, пита тейта, тиетамат, то мина сита,
että isämme olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren läpi ja saivat kaikki Mooseksen kasteen Mooseksen pilvissä ja meressä. Mikä selityksen Jeesus antoi Jaakobin ja Johanneksen pyynnöstä? Me luemme Matteuksen evankeliumista luvusta 20 jakeista 22 ja 23. Mutta Jeesus vastasi ja sanoi, te ette tiedä, mitä annotte. Voitteko juoda sen maljan, jonka minä olen juova? He sanoivat hänelle, voimme. Hän sanoi heille, minun maljani te tosin juotte, mutta minun oikealla ja vasemmalla puolellani istuminen ei ole minun annettavissani, vaan se annetaan niille, joille minun isäni on sen valmistanut. Niin. Jeesus puhui näille kahdelle opetuslapselle, voitteko juoda se maalia, mitä minä olen joutuva juomaan. He vastasivat, kyllä voimme. Ja hän sanoi, kyllä te juotte sen. Yöllä Getsemanien puutarhassa, kun Jeesus päätti juoda katkeran maljan ja uhrata itsensä ihmisen puolesta, hänet kastettiin juuri silloin tulella. Когда Христос был в Гетсимании и молился, именно тогда, в этой борьбе, когда он решился пойти на крестную смерть, через это он получил крещение огнем. И все христовые последователи, они тоже получали крещение огнем. Mitä apostoli Pietarin kautta sanotaan? Ensimmäinen Pietarin kirjasta luemme 4. luvusta jakeista 12 jakeisen 14. Rakkaani, älkää oudukseko sitä hellettä, jossa olette ja joka on teille koetukseksi, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa, vaan iloitkaa sitä myöten, kuin olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, että te myös hänen kirkkauteensa ilmestymisessä saisitte iloita ja riemuita, jos teitä solvataan Kristuksen nimen tähden, niin te olette autua, sillä kirkkauden ja Jumalan henki lepää teidän päällenne. Niin, tässä apostoli puhuu siitä hellestä, mitä tulee Jumalan lapsille, mutta kun sitä kestetään ja kärsimme yhdessä Kristuksen kanssa, myös me kirkastumme yhdessä hänen kanssaan. Jos teitä solvataan Kristuksen nimen tähden, on sanottu, niin te olette autua, sillä kirkkouden ja Jumalan henki lepää teidän päälle. Когда мы терпим эти испытания, трудности, гонения,
здесь сказано через апостола Петра, что Дух Божий почивает на нас. Именно так мы получаем огненное крещение. Opetus lapset iloitsivat kärsiessään Jeesuksen puolesta. Ja kärsimyksiä uskon takia se todella antaa uskovaiselle iloa. Kun kirjoitin tämä aihe jälleen muistin minun elämässäni, kun minä joudun kärsiä uskoni takia ja nenästä sitten tuli verta. Ajatelkaa, minkälaisia ajatuksia sitten Jumala antoi siinä vaiheessa. Ajatukset oli, että nämä on ensimmäiset veren tippat, jotka on vuodatettu Jeesuksen Kristuksen tähden. Ja tämä antoi minulle suuren ilon. Eli silloin, kun joudumme vaikeuksiin uskon takia, samalla Jumala antaa meille iloa. Когда мы страдаем за веру, самое время Бог дает нам и радость. Я, когда писал эту тему, вспомнил из моей жизни, когда я пострадал за веру, и из мой нос потекла кровь. Мысли, которые Бог дал мне, были эти первые капли крови, которые пролиты за Господа Иисуса. Millainen kokemuksen Paavalilla ja Silvalla oli? Luemme apostolien teoista luvusta 16 ja jakeista 24 ja jakeista 31. No, minä voin kertoa tästä, kun he joutuivat vankilaan uskon takia ja laitoivat heitä sisäänpään huoneeseen vankilassa ja vartija sitten vartioi heitä, mutta yöllä sitten he alkoivat laulamaan, ylistämään Jumalaa, vaikka heillä oli kipuja, mutta he eivät valittaneet, vaan he ylistivät Jumalaa. Ja mitä Jumala teki? Suuren ihmeen tapahtui. Suuri maanjäristys ja vankilan ovet sitten aukeni ja vartija sitten heräsi ja luuli, että kaikki ovat karanneet pois. Mutta Paavali huusi sitten, älä tee itsellesi mitään pahaa, koska hän ajoi tappaa itsensä. Ja koska kaikki me olemme täällä. Ja vartija sitten pyysi valoa ja meni sisälle ja oli ihan ihmeessä ja puhui Paavalille ja Silvalle. Mitä minä voin tehdä, että minä pelastuisin? Ja he neuvoivat, että hänen pitää ottaa kasteen, pitää tehdä parannukseen ja ottaa kasteen. Ja hän otti sitten heidät kotiinsa ja koko tämä vartijan perhe otti sanomaan vastaan, tulivat uskon vielä. Eli näemme ihania kokemuksia Jumala on antanut apostolien aikana silloin ja näin tulee tapahtua myös lopun aikana. Здесь эти стихи, которые читали Павел и Сила, были в тюрьме, и они не жаловались за этого, не были грустные, но они пели псалмы, они прославляли Бога. И что Бог сделал? Сильное землетрясение, так что двери тюрьмы открылись. И
тот, который смотрел за узниками, он подумал, что все они убегали. Он хотел уже убить себя мечом. Но Павел громким голосом сказал, не делай себе ничего плохо, все мы здесь. И вот когда он пошел к ним, он спросил их, братья, что я могу сделать, чтобы получить спасение? Павел сказал, покайся и прими крещение, и спасешься. Он взял их себе домой, и вся семья обратилась к Богу. Вот какие опыты Бог дал во время апостолов. Кайки умала нускори се тлав се това отца не тури касти. Мейнен кем пита сара турен касти. Олак се ме валми. Тая се ма юмалан валта кунта. Ja mitä on sanottu profeetian henkessä, me luemme kirjasta Suuri taistelu sivulta 610. Мы сейчас прочитаем это выдержка из книги «Великая борьба». Jos ihmisellä olisi kyky nähdä taivaallisia olentoja, he näkisivät voimakkaita enkelijoukkoja niiden ympärillä, jotka ovat ottaneet Kristuksen kärsivällisyyden sanasta vaarin. Heillä myötätunnolla herällä, myötätunnolla enkelit ovat katsoneet heidän tuskansa ja kuunnelleet heidän rukouksiaan. He odottivat johtajansa käskyä temmata heidät pois vaarasta, mutta heidän täytyy vielä vähän odottaa. Jumalan kansan täytyy juoda tämän maljan ja tulla kastetuksi täällä kasteella. Eli tämä on se tuulisen kaste, mitä meitä odottaa. Viivytys, joka on heille niin tuskallinen, on paras vastaus heidän rukouksensa, kun he koettavat uskollisesti odottaa Herran apua. He joutuvat harjoittamaan uskoa, toivoa ja kärsivällisyyttä, jotka ovat saaneet liian vähän harjoitusta heidän uskonnolliseen kokemuksensa aikana. Niin, tässä puhutaan se viimeisestä tuulisen kasteesta, mitä on meidän edessämme. Jumalan kansan täytyy juoda tämän maljan, tässä oli sanottu, ja tulla kastetuksi tällä kasteella. Здесь было сказано про огненное крещение, которое народ Божий получит прежде Христовое пришествие. Markuksen evankeliumista luemme nyt luvusta 16 ja jae 16, ensimmäinen osa siitä. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, vapahtajamme sanoo. Nämä Jeesuksen sanat sisältävät ne kolme kastetta, jotka meidän on saatava, että pelastuisimme kasteen vedellä, pyhällä hengellä ja tuella. Здесь эти стихи, это стих, который прочитали из Евангелия от Марка, 16 глава, 16 стих. Иисус сказал, кто поверит и крестится, спасен будет. Христос имеет в виду здесь эти три крещения. Крещение водою, крещение Святого Духа и крещение огнем. Jumala siunatko meitä ja autako valmistamaan itseämme
ikuisuutta varten. Tämä on toivoni ja rukoukseni. Aamen. Aamen, aamen. Kiitämme Jumalaa näistä sanoista ja kiitos Veli Valimirille. Ja tahdomme päättää yhteiseen lauluun 577. 577. Laulamme Jumalan kunniaksi. Tahdomme kolmistua veli Vladimirin rukoukseen. Meidän rakas taivaallinen pyhä isämme, kunnioitusta tuntien Jeesuksen nimessä tulemme tänä pyhänä sapatina sinun eteesi. Kiitämme Herraa yhteisolostamme. Kiitämme, että saimme tulla sinua palvelemaan. Kiitämme, Herra, että annat vielä armon aikaa
että valmistuisimme ikuisuutta varten. Siuna Herra, mitä me saimme oppia läksystä ja myös tästä aiheesta. Anna meille Pyhän Hengen kasteen. Anna meille se uuden kielen puhumisen, eli sinun rakkauden kieli, joka jokainen ihminen ymmärtää täällä maan päällä. Kirkasta nimesi, Herra, meidän keskuudessamme. Auta, että saisimme luvattun ehto sateen. Auta, että voisimme ottaa vastaan myös sen tulevan kasteen tulella. Sinä sallit meidän elämämme erilaisia vaiheita, erilaisia koetuksia ja vaikeuksia, ja sen kautta sinä annat meille sen tulen kasteen. Ja ainoastaan näin me valmistumme sinun valtakuntasi varten. Siunaa nyt kaikki läsnäolijat, siunaa ystäviämme. Siunaa, Herra, kaikki, jotka etsivät sinun totuuttasi. Auta, että ne, joiden kanssa olemme yhteydessä, Herra, he saisivat hyvän todistuksen ja eräänä päivänä tekisivät oikean ratkaisun palvelemaan sinua ja saada se ihanaa elämää, mitä olet luvannut ihan kaikisessa valtakunnassa. Mitä väärin olemme tehneet sinua vastaan, pyydämme, anna meille anteeksi. Siunaa, Herra, niitä, jotka ovat vaikeuksissa, jotka ovat sairaita täällä hetkellä. Anna terveyttä. Ole kaikkien kanssa. Ja mitä väärin olemme tehneet sinua vastaan, anna anteeksi. Tulkoon sinulle nyt kunnia ja kiitos nyt ja aina Jeesuksen nimessä. Aamen. Laulamme vielä 424 ja saamme Herran siunauksen. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille ja hänen poilensa ja sano, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkoon kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauha. Aamen.
Jumalan palvelus on päättynyt ja tässä on väliaika, ruokailu ja iltapäivä ohjelma. Now is break. And lunch.